Fitballia voi myös käyttää tosi hyvin Mamo kahvakuutopalloharjoittelussa ja näyttää nyt ihan muutamia liikkeitä ihan esimerkkinä, että miten sitä voisi hyödyntää. Täältä lähdetään ihan istuva asennosta ja otetaan sieltä rullaus niin, että rullaat selän sinne pallon päälle, kädet menee pään yli ja sieltä puristus ihan täyteen istuma-asentoon. Eli tulee tietenkin vatsalihasten työ ja pelkästään se, että kädet menee pään yli tuonne, niin sieltä tulee tiukka työ sinne vatsalihaksille. Selkä saa mennä pikkasen aktiivisesti taakse taivutukseen. Hyvä. Noin. Ja sitten siirrytään seuraavaan liikkeeseen, vähän rullataan sieltä niin, että saat pään tukevasti sinne pallolle ja otetaan kiertoliikkeet sitten täällä näin. Näytetään miten se täällä sujuisi. Eli kiertyy noin, että toinen hartia vaan on siellä pääosin sen pallon päällä ja pallo kiertyy sinne alas kohti lattia, vaan sen verran missä jaksat pitää sen tuettuna sen tekemisiä. Vaikka vähän hitaamminkin mitä taas tekee, voisi liikkeet tehdä vielä hallintaa noin. Ja hyvä kierto. Ja lantiohan ylhäällä siellä on pakarat töissä, keskivartalo töissä, alaselälihakset töissä, pysyy tää asento täällä hyvä. Noin. Hyvä. Pyöräytetään siitä sitten vatsalle, eli pallo sinne vatsan alle. Ja sieltä tulee nyt sitten hyvä selkälihasten työ, mutta myös totta kai vatsalihakset joutuu tukemaan. Ja tietysti siellä tulee käsien lihakset töihin, hartialihakset töihin myöskin. Eli käsien suoristus tuonne eteen. Noin. Ja pieni taaksetautus saa sinne selässä olla koko ajan. Noin. Hyvä ja viimeinen siitä. Yes. Ja vielä mukavasti haastetta lisää, pallot lensi sinne säärien alle ja sieltä lähdetään tekemään, koukistamaan tätä lonkista, jalat tulee sinne polvet rintakehää kohti. Ja nyt ihan suoraksi työnnetään tuolla sit siinä vaiheessa, niin siinä aina kun me kurotetaan pituutta raajoista, niin silloin tarvitaan voimakkaampi työ tuolta keskivartalosta. Ja nythän täällä Mamo ei ole ihan turhaan, tuolla siinä voi väliin tehdä punnerruksenkin, just näin Matti tässä tekee, noin. Ja toi pallo on tuolla ja sulla on kahvoissa tuki, nyt sä pystyt pitämään ranteet siinä hyvin suorassa. Ja se, että toi pallo on kuitenkin vähän siellä niin tekee pientä liikettä, luo oman haasteensa siihen liikkeen tekemiseen. Noin. Hyvä. Siinä on tosi hyvät jutut, mitä vois ajatella, että Fitballillakin voi tehdä ja käyttää apuna Mamo kahvakuutopalloa.